90 senttiä. 90. Aika päälle 90. 92. Onko? On. Onhan se 93 tai 94. Joo. Tuolla mutka on tuossa 94. 94. 94 senttiä. Niin. Melkein metri. semmosia auton pumputkia se kuljettaa aina autossa. Niin. Mitä sä on siitä huuttupuista? Tappaan tänne tuon. Panna. Pitäisikö ne ottaa nyt pois saman tien, kun ne on noin lyhkäiset, niin ne lähtee hyvin. Niin. Seuraavalla kerralla otan tontin. Tuota.